sunnuntaina syrkässä laskeuduin liukuportaita metroon. Siivoja hinkkasi portaiden teräsrakenteita kiiltäviksi. Renkulle lemuava Romeo venttasi pääsyä Orient Expressiin. Heppu tuijotti tylsämielisenä pikavippumainosta. Sittasin muovipenkille. Ilmanlaatu oli keltainen, ulkona varjastetta pakkasta. Maanalainen muuntui maanpäälliseksi. Oranssi stoppasi kalasatamassa. Sompa veti auringossa viimeisiään. Hampurin terminaali oli maan tasalla. Uusia rakennuksia nousi. Porkkana ylitti jäisen vanhan kaupungin lahden. Kuliksen Steissin korvot automaatit kaipasivat handujen lämpöä. Siirtolapuutarhan ohitettuaan Stoge heitti hertsikan alle. Sähköportaat kuljettivat matkustajat jatkoliikenteen tösiin. Sähköinen mainosboksi tunki tajuntaan. Mainoksia ja paikallisuutisia. Nainen hipelöi tablettiaan. Siilitiellä portaat liukuivat katutasolle. Itiksessä ihmiset kiitivät toiveiden ja tarpeiden ostoshelvettiin. Juna jatkoi Vuosaareen. Hyppäsin pötköstä puotilassa. Kävin tsiigaamassa faijaa. Starba oli häippäissyt himasta. Äijä elää nuoruudessaan. Imuroin lattiat, pyyhin ovenpielet. Pesin ruokatahrat ja vein roskat. Mutsi oli vapaalla. Elämä ei ole metrojuna. Elämä ei kulje automaattiohjauksella.